Krumpettihan on vähän niinku blini, mutta ei sinne päinkään. Prekujen suosio ravintoloissa kasvaa hurjaa vauhtia. Tänään otetaan yksi mun suosikeista. Eli tehdään pohjaksi tommonen brittiläinen krumpetti ja siihen päälle Ex-Royal. Eli uppomunaa, holtsua ja vähän kylmäsavulohta. Krumpettihan on vähän niinku blini, mutta ilman mitään hapanta. Eli siinä käytetään maitoa, vehnäjauhoa, vähän kuivahiivaa. Se annetaan kohota ja sitten se paistetaan tommosen muotin sisällä, että se saa kivasti korkeutta. Aluksi aika kuuma lämpö ja sitten voidaan ottaa sitä vähän alaspäin, että saadaan se rauhas kypsymään läpikotaisin. Nyt me nähdään pikkuhiljaa, kun tuolta alkaa krumpetin läpi puskea ilmakuplat ja se alkaa kypsyä sieltä sisältä. Ja sinne alas muodostuu semmonen rapea pitsimäinen pinta. Savulohi, uppomuna. Mulla on hollandaise, mikä on laitettu sifoniin. Sitten vielä ihan pieni salainen mauste. Ja on valmis.